Pannaan bensa-ana auki. Joo. Saapa nähdä lähtee. Täältä se karii vinnistä kumilta kaikkeen pojakki. Tänne kuolelle. Palaan on jo lampaa. Kyllä se itse niin valuutta ihan. Joo. Ei sinne, kun sinne ei rauta saattu. 30 euroa. Kaikki 30. Tää vie. Pyytetään. Hieman. Tuntuu, että se sammuu, mutta kyllä se voi. Silti se käy. Niin. Tuntuu, että se sammuu, mutta silti se käy. Joo. Kolme. Voi, herra, kiitos. Tällä kuulemma tomaa.